Hei, me on Lasse Asikainen ja me on ollut 2 vuotta Keslalla ohjelmistokehittäjänä. Mulla yliopistotutkinto, me on filosofian maisteri matematiikan alalta. Työtehtäviin kuuluu Keslan nosturien ohjausjärjestelmien ohjelmistojen kehittäminen ja tämmöinen ylläpidollinen työ liittyen näihin ohjausjärjestelmiin. Työ vaatii erilaisten ohjelmistokehitysalustojen osaamista ja myös vähän tämmöistä sähköosaamista ja muuta näihin ohjausjärjestelmiin liittyvää. Mun mielestä se innostavin osa tätä työtä on se tiimityö, koska siinä korostuu eri tiimiläisten osaamiset ja erikoisosaamiset, ja ne koostuu tämmöiseksi yhdeksi kokonaisuudeksi sitten siinä lopussa, kun saadaan se lopullinen tuote aikaiseksi.